Moro. Tiistai ja täällä ollaan ihan hengästyneitä. Edelleen mennään flunssan jälkijutuissa nuhaa pikkusen, mutta alkaa olemaan parempi olo. Otin jo imurin esille ja tyhjensin säiliön. Ja sit mä kävin tuossa siskonpetihuoneessa. Siellä oli jotain kaatunut lattialle ja siitä ei ollut puhuttu sitten joskus. Oli siellä TVn allakin osa jotain, niin mä hinkutin tuolla pylpyhkeillä, niin ne, sieltä lattialta ne tahrat. Ja siellä on hyvin vähän vapaata lattiatilaa. Ja siinä, kun mä ne hinkutin, en sen kummempaa tehnyt, niin huomasin, että mä olen ihan hengästynyt. Ajattelin, että nyt imuri takas nurkkaa, en imuroi. Täällä ei ole mitenkään hirveän näköistä ja jos tuntuu siltä, että täytyy, niin sitten mä palkkaan jonkun imuroimaan. Ei auta, nyt ei parane, koska mä tiedän, että kun mä alan tekemään esimerkiksi imuroimaan, niin sitten mä oon hikipäässä. Niin se on parempi, että en. Mulla on se saunanpesu suunnitelmissa, mutta mä luulen, että jos me mennään huomenna illalla saunaan, niin mä pesen sen sitä ennen kuin mä lämmitän, koska on tarkoitus vetää se sillä kloritella. Ja mä teen saman pukuhuoneelle. Meillä ei ole kynnystä siinä pukuhuoneen ja pesuhuoneen välissä. Ja pukuhuoneessa ei tietenkään ole kaivoa, mutta mä voin ottaa sillä lailla, mä mietiskelin, että mä voisin ihan siis tuolla liinalla, siis märällä, niin vetää seinät niin kuin puoleen väliin kloorivedellä ja sitten lattiat ihan tuolla harjalla. Ja sitten vetää kuivaimella ne vedet kaikki sieltä pois, niin se tulisi sillä puhtaaksi. Sitten meillä on siellä se penkki, puinen penkki. Mä mietin sitä, että mä otan ja pesasen senkin, mä vien sen pesuhuoneeseen ja pesasen sen harjalla päältä sivuilta. Mulla on siis pikku niin kuin käsiharjaakin olemassa. Ja vedän sen alta ja päältä ja sivut ja hetken saa sitten vaikka löylyhuoneessa kuivua. Ja sama matto. Maton mä pesen joka kerta molemmin puolin. Ja se on se ihana semmonen just niin kuin pukuhuoneeseen sopiva matto. Niin silloin ajattelin, että mä vetelen sen lattian nyt kloritella. Siellä on kyllä nurkassa yksi vanha pesukone, mutta kun katson tarkemmin sen harjan kanssa, etten hirveästi sinne vettää ja ajat sinne koneen alle. Ja se nyt ei sinänsä haittaa, jos sinne kloorivettä jää ja kuivuu. Niin saan sillain pestyä sen ja vedettyä sitten tosiaan sen ylimääräisen veden sieltä kuivaimella pesuhuoneen puolelle. Ja sitten löylyhuone mun on kasteltava. Mulla ei ole letkua. Siihen on laitettu letku vaan kuumalle puolelle. Siinä on niinku, meillä on siis suihku, sit meillä on toi vesipiste. Siinä on kuumahana ja kylmähana. Kuumapuolelle on laitettu letku, mutta mä ajattelin, että jos mä kastelen sen kuumalla, niin sehän kerkiää siinä sitten jähtymään. Niin sitten meen ämpärin kanssa, hinkuttelen ämpäri ja harja, niin hinkuttelee lauteita. Ja sitten sillä pitkävartisella voi vetää vähän niitä seiniä. Ja niin se onnistuu kyllä sillä. Tämmöiset suunnitelmat on, ja mulla on niin kuin, me ei mennä sinne saunaan ennen kuin mä oon niin kuin oikeasti saanut sen sillain pestyä. Haluun sen nyt pestää. Mulla on nyt nämä hiukset täällä. Mä tein tämmöiset pienet jutskat tähän eteen. Ja en mä näitä nyt tänään kyllä avaa, ellen suihkuun mee niin kuin, ja pese. No mä nyt hiuksia pese uudelleen, kun just on pessy. Niin huomenna varmaan sitten avaa. Mutta. Kyllä huomaa, että se on voimia vienyt se flunssa. Et vaan sitten otetaan rauhallisesti, eikä imuroida, että ruokailupöydän pyyhkäsin tuossa lasipinnan ja
karkkipussit laitan siihen kohta takaisin. Ja vessan kyllä, se on pakko niin kuin pesasta vessa, mutta ei mitään sen ihmeempää pestävää ottaisi nyt eikä tehtävää. Tiskit on tiskattu sillain, että jos tulee yksittäistä tiskiä, niin tiskaan pois. Ja joo, huomenna tulevat joskus aamupäivällä 10-11 aikaa. Ja Temun paketti on perillä. Emma lupas tuoda sen huomenna. Sieltä tulee paljon korutehtaaseen uusia helmiä. Sitten on tuohon Lilja ja Saagan pussiin tulee jotain laitettavaa, mitä ne pyysi. Ja oho, joo, hei, älkää tekään niin kuin lähtekö rehkiin sit liian aikasi. Et mun täytyy huomenna katsoa, miltä musta tuntuu se saunajuttu, että jaksanko huhkia. Ja jos tuntuu siltä, että en jaksa, niin sit siirtyy saunanpesu ja käydään saunassa sitten jo, en tiedä. Mutta siis eihän se sauna niinku paskanen ole. Mutta mulla on vaan nyt niinku päässä, että mun täytyy tehdä nyt tää klooripesu sillä. Joo, tämmöstä. Toivottavasti siellä Joni, sinä oot jo kans paremmas kunnos. Joni on mun kanssa sairastanut samaan aikaan. Toivottavasti nyt muistin nimen oikein, mutta mielestäni muistan. Niin toivottavasti oot jo paremmas kunnossa. Ja eilen kun tein ruokaa, niin sit on nyt jääkaapissa, niin ihana, saan lämmittää vaan. Ja nyt vaan yritän ottaa rauhallisesti tän loppupäivän. Mietin tuossa, että puenko, mutta en puen nyt, kun ei ole mitään tuommoista ja mun pitää nyt levätä edelleen, koska noin pienestä hengästyn. Mutta siskon petihuone on kondiksessa. Täällä on kutakuinkin kondiksessa. Kyllä tämä kämppä on niinku lapsia vailla valmis. Niin kiva. Huomenna kun ne tulee, niin me pelataan pakohuonepeliä vihdoin ja viimein. Nyt on mummulla semmoinen olo, että jaksaa, en tiedä, miksi oli viimeksi niin semmoinen väsy. Tai miksi. No, kun niitä lapsia oli peräkkäin. Mutta näin. Mutta hei, palataan. Täällä on ihan ok tiistai menossa. Huomasin, että 8 viikkoa leikkauksesta. Eli mulle on tehty polven tekonivelleikkaus. Mulla on jo vasemmassa 4 vuotta sitten, 5 vuotta sitten, ja koska ollaan vuodessa 24, tajusin, ja se on 19 tehty, niin silloin, ja nyt tämän vuoden alussa leikattiin tämä toinen. Tuossa kun flunssa oli pahempi, niin oli kivut pahemmat, nyt ne alkaa taas helpottaa. Mulla on Bakerin kystä, eli nestettä täällä polvitaipeessa. Se haittaa. Mutta huomasin tuossa, kun istun, että kun mä tykkään istua ristiistunnassa, niin se huomasin, että hei, mähän istun täällä melkein ristiistunnassa. Eli jalka taipuu aika pitkälle jo. Portaitten alasmeno, peikkari sattuu siellä. Kipua on polvessa edelleen. Mutta nyt on hankala sanoa, nyt otan kyllä vielä lääkkeitä, mä otan ihan flunssan takia lääkkeitä. Ja kyllähän tämä polvi on vielä lämmin, aavistuksen. Että mulla ei ole kuumetta, mutta polvi on vielä lämmin. Ja sehän voi olla monta kuukautta se pieni tulehdus siellä. Ja iho on irti arvesta, eli kun sulla on arpi, niin sun kannattaa tehdä, kun arpi menee tässä, niin sun kannattaa tehdä tämmöistä liikettä iholle. Että sä saat sen irti kudoksista. Katsotaan polvea. Mä en nyt saa näytettyä teille, kun tää on se aiemmin leikattu. Mutta tosiaan, että se on, että se irtoo kudoksista. Mulle ei huomattu sitä sanoa. Ja mä en muistanut sitä tästä edellisestä.
niin sitä kannattaa tehdä, että saa sen irti. Mutta se on silloin heti leikkauksen jälkeen niin kuin kutakuinkin, kun sä pystyt, saat tikit pois ja pystyt sen kanssa alkaa mälvään. Niin mulla on tosiaan irti toi. Ja tuossa olin vähän huolissani, kun oli flunssa enemmän, että kuinka tämän kanssa käy. Mutta nyt huomaan, että vähän helpottanut. Polvi taittuu hyvin, siis toimii hyvin. Jumppaliikkeitä en hirveästi tee. Välillä testailen, että miten sitä onnistuu, koska se on niin, kulkee mukana arjessa jo toi jalka. En ole aikoihin enää ontunut. Ja nyt on lähinnä se, että saadaan toi tulehdus tuolta pois ja polvi kutakuinkin normaalisti taittumaan ja tekee noita juttuja. Beikkeri sitä estää, mutta toiveena on myös se, että toi beikkeri menisi ohi tuossa ton tulehduksen ohimenon myötä. Ohjeena mulle beikkerissä oli, että jalka koholle ja sitten nilkkaa ojennat. Niin, josko se pumppaisi vähän sieltä sitä nestettä pois tuolta polvitaipeesta. Tuossa flunssan aikana huomasin, että enemmän nestettä, todellakin niin kuin pahempi. Nythän on sitä flunssaa edelleen, että en ole kunnossa vielä. Mutta tuossa oli vähän huolissani just, että kun tulehdustila kehossa, että kuissa pahentaa nyt polvea, mutta ok. Pikkusen on toi arpi ollut täältä yläosasta kipeä, en tiedä minkä takia. Mä oon sitä kovasti yrittänyt rasvailla ja rasvailenpa nytkin, kun muistan. Ihan perusvoiteella. Minä en tiedä, auttaako tää rasvailu, mutta tulee sitä ainakin nyt hierottua tässä. Ja en koe, että kylmää tarvisin, enkä kauheasti kohookaan. Välillä siis ihan olojen mukaan. Kyllä se niin kuin jotenkin tässä nyt sanoisin, että mun keho kertoo, mitä se toivoo. Ja, niin vähän on niin kuin, osaa jo vähän tulkita ja näin, että mitä pitää tehdä kipujen kanssa ja muuten. Mutta kävely sujuu tosiaan ihan normisti ja istuminen sujuu normisti. Toi on toi kystä vaan tuo niin kuin se, joka häiritsee ja haittaa, että se ei ole mikään kiva juttu, mutta katsotaan, miten sen kanssa käy. Sitten kun tämä polvi alkaa olemaan paremmassa kunnossa, tässä kun kevät tulee enemmän, niin alkaa vähän lumet sulaa, että uskaltaa lähteä pyöräilemään, niin minähän lähden pyörällä ajeleen. Ja se on niin kuin tuossa suunnitelmissa, että sitten pyöräillään. Ja uskon, että tämä kyllä siellä pyöräillessä ihan mukana tulee, että pystyy tekemään sen täyden kierroksen pyörällä. Jalalla meinaa. Jep. Koksassa on käynyt Tampereella ja ihan ton Pirhan piikkiin siis, että mulla ei tule tästä niin kuin muita kuluja kuin sairaalakulut ja sitten noi poliklinikkakulut. Eli siis ihan on toi terveydenhuollon piirissä on nämä leikkaukset. Ja voin suositella Koksaa, on tosi hyvä paikka ja aivan mahtava asiakaspalvelu ja sieltä saa aina apua ja tukea. Jos tarvii, niin sinne voi soittaa ja sieltä neuvotaan kyllä, eikä olla, että miksi tänne soittelet tai näin. Joo, mulla on särkylääkkeenä nyt menee, kun on flunssa, mulla on toi Purana ja Panadol. Panadol on aina niin kuin ykkönen ja Purana siihen kaveriksi. Mutta tossa on ollut. Tähän asti, flunssaan asti, oli Volttareen Puranan tilalla. Mutta katsotaan, miten se tästä menee. Että pärjäänkö sitten pelkällä Panadolilla. Mutta vielä otan Puranaa, koska olen kipeä ja haluan parantua. Ja
tosiaan kun on kipeä, niin kyllä se tuolla, toi tulehdus tuolla polvessakin on pahempi. Joo. Tämmöiset kuulumiset tässä niin kuin 8 viikon kohdalla. Tosi hyvä. Saikkua mulla on 3 kuukautta leikkauksesta, eli maaliskuun loppuun. Ja ainakin nyt niin kuin kokee, että se on todellakin tarpeen, koska nyt jos ajattelee, että nyt on helmikuun loppu torstaina, niin ei tämä ole vielä niin kuin siinä kunnossa, miten ajatellaan, että ihminen on niin kuin terve leikkauksen jälkeen. Et ainakin se 3 kuukautta mulla. Enkä usko, että sen enempää sitten tähän tämän polven kanssa tarviika hakea. Mulla on sitten muut syyt, millä mennään sitten, mutta nyt tämä polvi tuli tähän väliin. Jep, mulla on tosiaan toi, tuli jumpattua nyt nilkkaa tossa. Mulla on tosiaan toi krooninen masennus ja univaikeudet, minkä takia mä sitten yritän jotakin tuolta Kelasta sairaseläkettä tai jotakin. Mutta tähän asti ne on kumonneet kaiken ja nyt mulla on toi, kun on toi Oura-sormus ollut ja sit mulla on nyt tää Garminin kello, älykello, niin mä pystyn todentamaan sen unen. Mulla on silloin tällöin REM-unessa heittoa, mutta toi on tosi usein, ei aina, mutta siis pääosin, niin toi syvä uni on se, mitä mä en saa. Joten se tekee sitten sitä jaksamattomuutta ja sitten toi masennus, niin tämmöstä. Tää on tätä. Mutta mä menen nyt maaliskuun loppuun tämän polven kanssa ja katsotaan sitten mitä tehdään ton Kelan suhteen. Siellä on menossa valituksia ja sinne jotain liitettä laitan, kunhan saa nyt ton Kelan viimeisimmän. Siellä netissä oli jotain, että he on niinku vastannut, mutta siellä ei näkynyt sitä heidän vastausta. Se tulee sitten postissa, niin kunhan sen saa, niin sitten pystyn liittämään, lähettämään. Mä lähetän sitten ihan postissa noita mun papereita meneen sinne muutoksenhakulautakunnalle. Mutta tämmöisiä terveysuutisia. Terveysuutisia täältä, mutta suosittelen tosiaan, jos itse emmit tai sun läheinen tai on edessä toi leikkaus, polven tekonivelleikkaus, niin sinne vaan hei. Ainakin koksa on tosi hyvä ja menee, kun terveyskeskuksen kautta ainakin minä olen mennyt, niin menee kyllä sitten niin kuin ton terveydenhuollon piikkiin, että ei ole kallis leikkaus. Niikseen, että noin normi poliklinikkakäynnit ja tuommoista. Palataan vielä tänään. Moikka. Keskiviikkoa. Katsokaa, mulla on tää ihana saatu, itse tehty, mitä tää on, virkattu juttu. Donitsi. Ihana. Korvissa on Sinnulta tulleet mummipeikko ja niiskuneiti. Ja muumihuppari, jalkaan laitoin ne huikeen mustapunaset. Näin ehkä sovit tämän hupparin kanssa niin hyvin, mutta halusin muumia laittaa jalkaankin noin leggingsit. Parempi olo koko ajan kuin on ollut, että on kyllä tyytyväinen. Tyytyväinen. Joo, nyt on keskiviikko aamu ja tuossa nyt tunnin sisään pärähtää kämppä täyteen lapsia ja koira. Sieltä tulee Rex. Mä ostin näitä isoja ja mä oon huomannut, että mulle nämä on tällain tässä käytössä. Siis putsaukseen on noi isot hyvät, mutta tässä käytössä, mitä mä tässä miselliä laitan tai näin, niin ei hyvä. Nyt jos kyllä hakee muuten pinnejä, hiukset täytyy. Täytyisi vähän laittaa noita hiuksia tuosta. Ja voisi katsoa kivavärisiä pinnejä sitten päähän. Mutta ihan ajattelin pistää voidetta naamaan ja
siis parempi olla koko ajan. Nuha on menossa poispäin. Ei tarvi ollenkaan niin paljon niistää. Mä oon tankannut vitamiineja. Ja nyt täytyisi muistaa myös se, että hiustaa joku oli suussa. Muistaa myös se, että niitä vitamiineja voisi tankata tässä ihan siis muutenkin. Siis tarkoitan, että monivitamiinia yritän muistaa ottaa joka päivä. Mä otan ton ouran aina pois, kun mä laitan serumia, kun se on helpompi, ettei sen alle mene isoa osaa serumista. Tai en minä tiedä, mulla vaan itsellä sellainen olo, että kun sormet kastuu, niin mä haluan sen ouran pois. Serumia, ihanaa. Tää on tää Plus. Tää on Mix and Match Serum. Kaksifaasinen. Mikä tää firma nyt on? I plus M, Luonnonkosmetiikka Berliin. Tämmönen. Mulla on vielä. Nyt mä oon ottanut käyttöön silmänympärysvoiteen, eli mä laitan yöksi, jos mä laitan, muistan laittaa itteeni, niin mä laitan yöksi sitä Fix and Rougen silmänympärysnaamioa vielä tähän päälle, mutta nyt mä käytän silmänympärysvoiteena päiväkäytössä Narcissa Detox and Glow Eye Cream. Jep, sitten me laitetaan päivävoide. Tämä on puhdas plussan Vivenom. Tämä on kestänyt pitkään, koska en muista joka päivä päivävoidetta laittaa, mutta nyt varsinkin kun oli toi nuhani nenää hoitaa. Mä oon onnekas, mä sain kyllä ton nenäni äkkiä hyvään kuntoon, kun mä muistin sitä rasvailla siinä pitkin niistulin myötä, niin on hyvässä hapessa nenä. Ei ole niin kuiva. Vähän on tästä vielä kuivaa, mutta ei sillain. Niin, tää on puhdas plussan. Mä näytän tän. Todella hyvä. Mutta jos oot ampiaisille merkillinen, eli allerginen, niin älä käytä. Ei varmastikaan sovi. Huulirasvaa, ihan avonin. Avon ihan loppuu maaliskuun lopussa täällä Suomessa. Että jos sulla on jotain Avonin suosikkeja, mitä haluat, siellä tuskin mitään varsinaista alea on, koska ne vaan lopettaa Suomessa ja sitten ne ei toimiteta Suomeen. Niin, ihan normilla menevät maaliskuun loppuun, niin osta ihmeessä, jos on tarjouksessa. Mä en ole kyllä nyt perehtynyt enää Avoniin ollenkaan, kun jotenkin ajattelin, että no, jos kerran loppuu, niin loppuu. Hei, sieltä on tulossa kohta muksuja. Mä käyn hakemaan mun rasian, missä on noi hiuspiinit. En jaksanut pistää teitä paussiin. Kaulakorua mä en tähän varmaan laita, koska tässä on nauhat ja tää on niin värikäs tää mun ihana mumihuppari, niin tää ei tarvitkaan. Mutta katsotaas noita kivoja värejä. Kaadetaan se. Mulla on tosiaan tämmöset muumitähtirasiassa. No tää on nykyään ihan täynnä. Mä olen tänne saanut hankittua aika mukavasti kaikenlaisia pinnejä. Ja minähän olen nyt innostunut näistä ja tykkään kyllä näistä, että nämä on kivoja. Hoplaa, joku putos. Ei, se jäi syliin. Tämä on kyllä niin ihana. Kiitos vaan Angelika vielä kerran. Tää on niin upea mekko, että mä oon ihan rakastunut tähän kyllä. Tätä on kiva käyttää. Ja ainoa miinus tässä on, ettei ole taskuja. Et se on ainoa, niin kun, jos voi miinukseksi sanoa. Taskut olisi ollut kivat.
Mutta ei haittaa, tyytyväisiä ollaan, kuulkaa näinkin. Sitten täällä on näitä vähän tämmöisiä, mä en tiedä onko nämä niin kuin lapsille ajateltuja, mutta kuulkaa, Tarja on sen verran lapsen mielen, että Tarja voi laittaa tämmöisen tähdenkin. Tämä on tämmöinen tosi mini. Ja nämä on tosi kivoja just niin kuin tuossa, täällä jossain päätä myöten, niin kivoja. Eli älä mieti sitä, että onko se tarkoitettu tenaville, onko se tota nyt kauhean sopivaa sitten aikuisen laittaa. Höpönpöp, kyllä on kukaan sopivaa aikuisen laittaa ihan mitä se haluaa. Äläkä kuuntele, jos sulle joku tulee sanoon, että ethän sä nyt noin voi, niin höpönpöpön. Kyllähän mä nyt näin voin. Miksen mä nyt näin voi? Se on oikeasti niin, että mistä sä tykkäät, niin sä laitat. Muistetaan olla omanlaisia. Ei tarvi niin kuin, kuunnella sitä tai katsella, että mitä muut tekee. Jos sä itse tykkäät jostain jutusta, niin anna mennä. Silloin sä laitat. Sitä mä niin kuin, haluan toitottaa kaikille, että tee mitä tykkäät, koska se on siis, tää on sun elämä ja tarkoitus on olla onnellinen ja iloinen ja takuulla löytyy kuule niitäkin ihmisiä, jotka katsovat, että onpas toi kiva, että se on kehdannut, tai ei välttämättä ajattele edes sitä, että on kehdannut, vaan onpas toi kiva, kun se on laittanut tollain ja arvaisinko mäkin laittaa tollaan? Tai jos sitten mietit, että arvaisinko, niin arvaa vaan. Anna mennä. Mitä sitä miettimään, mitä joku sanoo? Tai kuuluuko se sun ikäisten toimintaan? Ei ole enää tietyn ikäisten toimintaa. Ei ole enää sitä, että mikä sopii minkä ikäiselle. Niin kuin puhutaan aikuisista. Saa olla, kuulkaa, ihan millainen haluaa. Tää on vaan tämmönen. Mä vaan haluun teitä kannustaa siihen, että olkaa semmosia kuin ootte. Ei tarvi olla semmonen kuin minä, mutta siis se, että mä aina puhun omasta näkökulmasta. Tehkää sitä, mistä itse tykkäätte. Älkää kuunnelko tai lukeko, että no niin, toi olisi nyt muotia. No olkoon muotia, mutta jos sä haluat laittaa jotain muuta, niin laita. Ja jos sä tykkäät tehdä jotain överisti, niin tee. Jos sä haluat tehdä jotain sillä, että sä pistät vähän niin kuin, että se on aika semmoinen simple meikkikin, niin jos se on sun juttu, niin hyvä. Tee ihan miten itsestä tuntuu. Ja muista, että muutenkaan elämässä älä anna kenenkään pomotella sua. Älä anna kenenkään yrittää muuttaa sua. Sä voit itse muuttaa ittees, kun sä mietiskelet omia tekoja ja muita, että jos on jotain semmoista, minkä haluaa niin kuin itsessään muuttaa, niin hyvä. Mutta jos se muutoshalu lähtee siitä, että joku sanoo sulle ja sä ajattelet, että sun täytyy tehdä niin kuin se sanoo, niin älä anna kenenkään pomottaa. Sinä olet hyvä. Sinun ei tarvitse miellyttää ketään. Ja jos joku yrittää määräillä sua ja niin kuin dissata sua, niin älä oo semmoisen ihmisen seurassa. Sulje semmoiset ihmiset pois sun elämästä. Ja yritetään pitää positiivisuutta yllä. Aatella asioita aina sillä lailla, miettiä, että kannattaako tästä hermostua. Ja melkein kaikilla asioilla on myös se positiivinen puoli. Melkein kaikilla. Väitän, että yrität sieltä löytää ne positiiviset jutut ja sillä eteenpäin. Mulla on tää Siglamin poskipunasetti nyt täällä käytössä.
Mä oon tähän niin rakastunut, että minä en muita haluakaan käyttää kuin tätä settiä. Tai sitten violettia luomiväriä. Eli tää todella hyvä. Todella hyvä. Löytyy Siglamin sivuilta tai Sheenistä. Ja mitä mä oon kuullut ja mitä mä oon kokenut, niin Sheenin meikit on, taikka noi Siglamin meikit on hyviä. Ei mitään oireita ole ollut ja ei niinku, että ovat hyviä. Voin suositella. Kyllä. Temusta on tilannut tämmöistä niinku glitter ripsiväriä. Mä oon tästä sanonut aiemminkin, että ei oo ripsivärinä mikään ei tästä, koska mä odotin sitä glitteriä. Niin ei tästä ripsiin mitään glitteriä saa. Hyvin vähän saa näihin kulmiinkaan, mutta mä oon yrittänyt vähän tätä näitä kulmia vetää tästä alusta vähän ylös ja sitten toi loppu niinku tuolta. Ja muistakaa, minä en ole mikään meikkiartisti. Mä oon meikannut vasta muutaman vuoden tai niinku, siis että mä en ole niinku lapsesta asti tai nuoresta asti meikannut. Mä oon sellainen opettelija. Opettelija. Mutta suosittelen hei, että lähdet vaan kuule kokeilemaan juttuja. Koklaat, että miltä tuommoinen meikki näyttää mulla ja tykkäisinkö tästä ja mä oon niin surkea laittaa eyelineriäkin, niin mä vedän vaan tähän luomelle. Mulla on niin raskaat noi luomet, että mä en mä oon kyllä nähnyt kaikkia tutoriaaleja, kuinka tehdään kissan silmää raskaille luomille, mutta ei, en mä osaa, eikä se haittaa. Nyt on niin tarkkaa, että ei pysty puhumaan. Noin. En tiedä, tuliko hyvä vai huono vai hyvin huono. Katsotaas tää. Tääkin on Siglamin tämmönen lila eyeliner-tussi. Uskallan kyllä ihan laittaa silmien seudulle, eikä ole tullut mitään. Jep, hei, en laita mitään muuta tänään, nyt odottelen. Sieltä tulee tosiaan Saana, Riku, Lauri, Janna ja Rex. Janna, Saana kysyi eilen, että otatko Rexinkin, että haluatko. Ja mä mietin, että Lauri ainakin tykkää, että Rex tulee. Ja mummukin tykkää. Mummu ottaa Rexi. Kun mummu on tämmönen flunssasta toipuva ja mä haluan ottaa nyt niin kuin sillain ybertarkasti. Ihan sillä, että toi ei nyt tuu ton polven tulehduksen kanssa mitään häkkelpyörää. Niin meidän ulkoilkreksin kanssa on semmoista lyhyttä hipsuttelua ja se käy kyllä parin päivän ajan. Tää ulkohuolissa on kyllä Rexiä sitten kotona sitten liikutellaan. Täällä mummulassa on aina vähän erilaista kaikilla. Totta kai kun mummula on mummula ja mummulassa ollaan lomalla ja silloin herkutellaan ja näin. Mut tosiaan niin sieltä on tulossa kaksitoista jalkaa. Hetki täytyy miettiä. Turhan kauan mietin sitä, että montako jalkaa sieltä tulee. 12 jalkaa ja yksi häntä. Joo. Mutta tää on nyt tässä. Mä halusin teille höpsytellä tässä jotain höpötellä. Ja
niin. Hyvällä tuulella olen. Heräsin ennen kellon soittoa ja on yllättynyt siitä. Sieltä tulee muuten Temun paketti, se katsotaan. Sitten me aletaan pelaamaan pakohuonepeliä. Mä yritän muistaa siitä kuvata pätkää, ainakin niin kuin, että pelin tiimellyksessä kun ollaan. Ja mulla oli nämä hiukset nutturalla ja siis täällä on tämä tämmöinen harjattu säkkärä. Mä tykkään, se on vähän tuommoinen vähän paksumman oloinen, kun on ollut hiukset. Ja sama, jätin vähän niin kuin löysemmäksi tuohon päälle näitä hiuksia. Niin. Kyllä nyt on kiva. Kyllä nyt on kiva, kuulkaa. Mä ainakin tykkään. Ja se on tärkeintä, että itse tykkää. Ai ai. Sormi on edelleen turvoksissa. Ja musta tuntuu, että se on niin kauan turvoksissa, kun toi kynsi lähtee. Ja se vaan on niin kuin, ja kipeä sillä, että sitä joutuu taas välttämään. Että en sillä voi kirjoittaa. Itse täältä on ok, mutta jos mä niin kuin vaikka kirjoitan tai jotain, niin mä käytän tätä päätä, niin se ei ole hyvä. Yritän nyt välttää. Polvi on tosiaan tulehtunut, mutta se on tulehtunut myös sen takia, kun se on leikattu ja se voi kestää. Mä yritän itselleni kanssa tätä aina sanoa, että se voi kestää kuukausia. Eli nyt täytyisi vaan niin kuin muistaa se. Mutta se on parempi kuin flunssan aikana. Ja mä oon rasvaillut arven yläosaa ja sehän on ollut kipeä sen takia, kun se on tulehtunut toi just nimenomaan polven toi yläosa. Siellä on se tulehdus, niin missä on eniten tehty sitä työtä, niin se on sen takia, se tulee se tulehdus niin kuin läpi siis silleen, että se on kipeä se arpi. Se on muuten, arpi on täysin niin kuin priima, mutta se on kipeä, niin mä oon sitä rasvaillut, jos se vähän auttaisi ainakin se hierominen sitten, että. Mä menen juomaan mun monivitamiinini tuolta loppuun ja odottelen sieltä iloista väkeä. Päästään pistämään ruokia kaappiin ja meillä on taas mättöä. Kyllä, helppoa pitää olla mummulla. Mummo ei jaksa niin kuin laitella ruokia kauheasti, niin mummulassa on jotain. Kotona sitten syövät ruokia ja. Musta on ihanaa, kun ne, varsinkin tää, just, nää on niinku tää isot porukka. Kun ne tekee niin paljon ite, niin se on semmoista helpompaa. Kun ei tarvitse passailla kauheasti. Mutta palataan ihkudaat. Moi! Mä nyt kuvaan teille ostosten esittelyn. Mut tossa on Lauri ja se on vähän Keiju. Missä on varkit? Tuo pöydä. Mulla ei ole meikkiä näytä. Mutta no niin. No niin. Mä laitan ne samalla kaappiin, niin jotenkin tässä se vähän kestää. Mutta nuudelia. Siitä löytyy vähän hampurilaiskastiketta. Älä huuda, please. Mä kuvaan, älä huuda. Sitten hampurilaisia. Mä otan tuohon. Sitten vähän makkaraa. Sitten mä tarvitsen mun juomaa. Ei oo Ami, Ami. Onko se yksi juomista? Ei tää. Minäköhän? Mä huudan sit, jos tulee vastaan jotain. Sitten täällä on dippiä. Sweet chili dippiä. Sitten Amerikan. Joo, mene nyt pois! Sitten kreamin pehtär dippiä. Sitten uusi kurkku. Tossa näkyy sit Lauri sut. Hä? Tossa näkyy sit sut. Ihan jotain. Sit ketsuppia. Sit vähän tomskuja. Sit
Ootas mulla tämmönen vaikka tuohon noin. Sit vähän popcornia. Sit vähän sokeria. Mummu, mä esittelen täällä sun ostoksia. Kuvaatko sä jo? Joo. Okei, pistääkö sä kaappiinkin? Mhm. Sitten on limsaa. On, jokainen saa valita. Spraitti. Sitten me otettiin Lotus Emiliaa, talouspaperia, pitkästä aikaa. Ja Embo, toilet paper. Spraitti. Saanko kuvaa video? Right. Mistä tuotte nyt, kun mä kuvaan? Lauri! Sinä et halua vain kokista, vaan haluaisi. No niin, mä laitan sen hylly. Janni Saana joutuu sitä nyt kannattelemaan. Se on hankala, kun se ei ole ihan tuohon tarkoitettu. Tuohon. Tämä kannattaa laittaa, että aina ne taisi luistaa tuolta. Juu. Sitten mehuu. Äärynä mehua, juu. Nyt on kaikille omat noi sitruunalimut, jos haluaa. Ja mummun e-juomaa. Patteri, ei kun siis mikä tää on, Red Bull, aprikoosi ja matsikka. Ja patteri, omena, todella ihan. Nugetteja, jotka laittaa. Sitten rosvopaistia. Wurstilla on hyvää. Jaha, pojat siellä. Sitten tuota näitä mini-jukurtteja. Mä ajattelin, että me pistetään näitä pikkurahkoja sillain, kun Sana osti Temulta noita. Mummulle oikein ostin tänne näitä. Tämmösiä. Että jos me isketään tästä tikku läpi, tehdään pieni viilto veitsellä ja laitetaan se pakkaseen tämmösenä. Ja sitten kun se on jäätynyt, niin lämpimällä vedellä vaan, niin sit saa semmosen kunnon kynti. Katsotaan, no niin, onnistuuko. Sitten. 3 kermaviiliä. Okidoki. Mä oon esitellyt dipit jo. Ne on tossa. Joo, no niin. Hyvä. Sitten juustoa. Oltermannia. Se on parasta, eikö okki? Kyllä. Siellä on palanen edellinenkin, mutta maitoa, rasvatonta maitoa. Tää on mummun tää juustoportin. Leipää löytyy. Joo, sen saa pistää sinne. Ja sitten tätä leipää. Reissumies tosi tumma, siitä tykätään meillä. Ai niin, täällä oli vielä yksi tyyppi. Tässä kerran. No niin. Sitten lihapullia. Jep, nämä menee Raneen kanssa. Sitten maitoa. Maitoa. Ja sitten vielä lisää maitoa. On ennen kuin päivä 7.3. ihan hyvä. Näissä hyvin päivä. Oh. Jaha, vielä yksi laatikko. No niin. Lisää. Bravo. Ja hot rod. Sitten. No niin, en mä tiedä mahtuuko se. Me voimme sinne vaan yli sinne. Sitten. Lisää hampurilaisia. Niitä on monta. Ja yksi. Ja niistä pitetään. Mä itselit auttamaan laittaa ne tekokynnet. Juu, voi, mulla on niihin tarrakki. Mullakin on niitä. Ai, siellä ei ole ollut siis. Ekstraani on tullut Rainbowta. Okei. Okay. Tääkin on hyvää, tiedän. Mut onkohan tää sokeritonta tämä? Ei, jotta on sokerilimua. Eivät ole huomanneet, että on sokeritonta haluttu, mutta ei mitään. Täällä kyllä se nyt käy. Mummun energiajuomia. Kyllä se nyt käy. Niitä on monta. Niitä on tuhat. Tässä on mun päivän asu, hei. No, se on mun pönttöpää toi, niin sille käy laatikkopää. Rexin huominen ruoka, Emma laittoi mukaan. Moi Rex. Nyt on laitettu toi. Tämän päivän ruoka laitettiin. Laitettiin jo ja nyt täytyy katsoa, jos mä jaksan skannata nää. Saa nähdä jaksanko. Mutta jes! Me voitais mennä kohta kattoon Temun tilausta. No niin, nyt katsotaan Temun tilausta. No niin, saa rupeaa kattoon tuolta ja mä otan roskaa.
laitetaan. Ja tänne voisit laittaa. Niin, mä vaan tän tonne johonkin. Tämmönen, eikö tällä saa karvoja pois? Juu, äitis mainosti sitä, että matosta lähtee. Joo, mun kaveri sanoi, että tää on tosi hyvä. Joo, tunnistin. Semmonen tilattiin. Juu, äiti mainosti sitä mulle. Sitten tämmösiä koruja. Ne on chokereita. Eli jos haluaa pistää, eli choker tarkoittaa kuristaja. Mä tiedän. Mummu haluaa täältä, kuulkaa nyt heti tämmösen neonvärisen. Nää on mummulle meinaan ostettu. Mikä tää on? Serkut halus koruhelmille tommosen lajittelurasia. Katso vaan meinaa, mulla on choker. Tämmönen. Saa täältä sitten joku noista pikkunassikoista. Jos haluat. Joo, serkuille nyt sitten helmille lajittelurasia. Täällä on jotain tarroja, niin ajatko sun tarra sen jutun, sen pipan? No sä voit katsoa, että millaisia tarroja mä panen myöhemmin. Leks! Mä en niinku nyt sinä en niinku jaksa. Mikä siinä on teema? Vaaleanpunainen. Tämmösi. Teema oli vaaleanpunainen, eikö se ollut? Nää eläimiä. Joo. Nää on tämän kaikkia tämmösiä ankkoja. Ahaa, siellä on vaaleanpunaisia ankkoja. Näytyksä niitä jo? No vähän. Haluatko sä, Lauri, tämmösen jokerin kaulaan? Mä nyt näytän vähän Rexiin, kun se tuli tähän. Tässä nyt se on. Lauri odottelee, kun isä ja äiti tuo sille pleikkariin virtajohdon. No niin, sitten tämmösiä helmiä. Onks näinkin serkkuja? Mun täytyy katsoa, mitä serkut tilas, mutta nää on kyllä varmaan tänne mummulle jääviä. Joo, onks nää on niinku tota... Ne on menossa yhdelle... Joo, ne on noita klemmareita, erilaisia klemmareita. Tämmösiäkin. Mä niitä voin kyllä sit näyttää. Ja tämmösiäkin. Sitten tämmösiä helmiä. Ja tämmösiä. Suurin osa helmistä on kyllä mummulle tulevia. Ja tämmösiä. Mä muistasin, että melkein kaikki helmet on mummulle jääviä. Ja sitten... Nää on tämmösiä, niin mitkä voi pujottaa niin koruun vaikka. Minkä värisen sä otit? Johankin punaisen otti. Okei, Janna otti punaisen. Otatko sä chokerit? En. Näin. Sitten tämmösiä kans, mitkä voi pujottaa siihen, kun on tommonen reikä siinä. Tämmösiäkin muuten noita. Klemmareita. Niin. Sitten mummu tilas Näitä mä en näyttänyt, kun mä näytin nää. Mut tämmösiä vielä. Sitten on pinsettejä. Kunnon pinsettejä, tämmösiä tosi metalli, siis niinku kunnon metallia. Ja noin välillä kun tekee noita, täällä on eri muotoisia päitä. Noin välillä tekee noita hamahelmijuttuja, niin ne tarvii pinsettejä. Ja nämä kunnon metalliset on niinku parhaat. Niin jos vaikka jää siihen jumiin, niin sitten. Niin. Ja nämä on siis muutenkin parhaat tohon ihan noihin kulmakarvoihinkin. Täällä on tosiaan eri mallisia. Niin mä kattelin, että oli tämmösiä, niin tilasin nyt useammat. Sitten siellä on serkuille koruntekoon tommosia... Tämmöset tiihedit. Oliks niitä kolme? On ne saa tommosen pihtisetin. Tämmöset tilattiin, eli meillä on nyt koruihin aika paljon menee juttuja. Ja sitten on tuossa tuli muutakin, näitä klemmarit on. Tässä on tosiaan kissaklemmareita, sydänklemmareita, näissä on tulppaaneja ja näissä tassuja. Tämmösiä. Ja näistä mummu tykkää. Tää on ihan teini juttu, mutta ei haittaa, mummu on teini aina. Kyllä, näillä mennään. Nyt voit painaa paussia. Kun mä näytän vielä Rexiä, kun katsotaan, että Rex nauttii, kun tästä tälleen hieroo. Onko serkut vielä isällänsä? Ne lähtee kai tänään, ne menee sitten niitä mummille. No sit täytyy pistää Jorikselle viestiä. Mistä? Mutta joo, mä nyt laitan tämän pois. Saana huomasi, kun teki tuossa nuudeleita itselleen ja Rikulle, kattokas muuten, meinaa rinsessan kynsiä, Emma nauroi, että se kulkee sitten näin, kun se niillä on kynnet. Niin huomasi, että tuossa eteisessä peilin edessä oli pakastepussi. Siellä oli ranskalaiset ja jäätelöt ja mehuja. No on, Saana heitti ne pakkaseen. Ollaan sitten asiallisia, Riku. Kyllä
mä kysyin Sannalta, että etkö haluaisi tosiaan tämmöistä jokeria. Se oli silloin vuonna 2018 juttu. Mä sanoin, että oli mun lapsuudessakin. Mutta mulla ja Jannalla on. Niin. Mutta eikö vau? Vau! Ai niin, mun täytyy katsoa, Jannan toinen korva oireilee, niin katsoa sille suolaliuos ohje, eli paljonko suolaa ja vettä, niin tehdä sille semmonen tonne. Mä menen tekemään takaa, googletaan ja teen sitten. No niin, mähän tajusin, että mä voisin nyt tänään julkaista tämän pätkän, eli eilisestä juttua, tästä päivästä juttua, kun lapset tuli. Ja mä liitän tähän myös johonkin kohtaan kaksi kuvaa Rexistä. Emma laittoi kuvaa, kun niillä ei ole enää farkkua. Volvo niin lommut ei farkkua, niin Rex matkas siellä Repsikan jaloissa. Että sillä on hyvät tilat, niin pari kuvaa siitä, että kuinka hyvin mahtuu Volvon Repsikan jalkatilaan. Tuommoinen. No on siellä hyllyn päällä. Katoppa, missä se lamppukin on. Mä pistin ne sinne valmiiksi. Niin miten tuommoinen suht iso sakemanni mahtuu sinne. Mutta hei, kiitos, että oot mukana. Kiitos, että katot. Tilaa, jos et ole vielä tilannut. Ja meidän juttu jatkuu. Ja huomenna nähdään taas.